kun sydän vaikertaa, näin huoliansa kai poissansa. Rohkeaa ei edes tunnustaa, et kiekki polttaa leipua. En tahdo muuta unelmaa, en muuta ajatella, sun kanssas tahdon taivaltaa, sun kanssas kuljeskella. Mä kaarteen mainiaksi saisin, jos sun vain omistaisin. Sun kanssas uskollisuus, ikilempi ja onnekkuus. Tässä tulee valmius pikkuhiljaa. Ja tätä siis tässä on ammattimainen ote, niin kuin huomasit. Käsiohjelmaa, jos haluatte Tuija Pippusen ja muiden näyttäjätilijöiden nimikirjoituksella 3 euroa. Joo. Vapaa-ehtoinen maksu.